nimi on? Turo. Turo. Sä sanoit, että sä oot 4-vuotias, niin sä et ihan vielä ole menossa esikouluun, mutta mitä sä tiedät siitä esikoulusta? Mitä siellä tehdään? Siellä leikitään ja välillä mennään ulos. No, mitä luulet, miten se eroaa se esikoulu tästä päiväkodista? Vai eroaako mitenkin? Silloin... Mutta arvaa mitä. No mitä? Että me leikittiin yhden turkoosiliivisen aikuisen kanssa, niin se, joka on tossa, niin se, sen kanssa me leikittiin hurhaita. Mitä? Semmoista, että pitää ottaa kiinni, jos tekee näin, niin saa kiinni. Aha. No, luuletko, että esikoulussa leikitään myös semmoista leikkiä tai jotain samanlaista? Mutta Edwin on jo lempoisten koulussa. Aha, kuka se Edwin on? Joku sun kaveri niinkö? Se on meidän isoveli. No, onko se Edwin kertonut sulle, että minkälaista siellä koulussa on? Ei vaan, me käynyt isken kanssa ja äitin kanssa joskus siellä. No minkälainen se koulu on? Siellä on ryhmä, se on ryhmähaupuisto. Sen nimi on ryhmähaupuisto, koska siellä on semmoinen laskumäki, josta voi mennä sillä lailla, että niinku niistä semmoisista, niin siinä on semmoinen musta juttu, jossa voi seisoa. Niin sitten se laskee alas ja sit kun on laskenut alas, niin se menee taas ylös. Se on semmoinen maakki. Eli kuulostaa aika hauskalta. Siellä koulussakin pääsee siis laskemaan mäkeä, niin kuin varmaan täällä päiväkodissakin. Mutta... Sä oot 4 vuotta. Olisitko sä halunnut lähteä jo kouluun? Mä en voi vielä, kun Edwin on nyt meidän isoveli. Ja sit kun me pojat ollaan tosi isoja aikuisia, niin sitten mä ostan ainakin crossimopo ja crossimopokypärän ja... Crossilasin siihen crossimopokypärään. No niin. Ja sitten mä ostan myös crossimopon. Aha, eli selvästikin sä tykkäät mopoista kovasti. Ja myös ralliautoista. Ja silloin kun mä tuun tokana rallikuskiksi ja sitten tavalliseksi autoksi ja sitten poliisiksi. Ihan mun vika kulkuneuvo on rekka. Aha. Sitten jo 17:ana on sitten päikynhoitaja. No niin. No luuletko, että siellä koulussa opetellaan semmoisia asioita, mistä on hyötyä vaikka rekan kuljettajana tai päikyhoitajana? Kyllä. No minkälaisia asioita koulussa opetellaan? Ruotsia tai jotakin muuta puhumista, niin siellä opetellaan. Ja ruotsi opettaja koulussa pitää yrittää puhua ruotsia. Niin sitten, kun myös ruotsipäikky on tämän päikyn lähellä, se on sininen. Aha. Ootko sä kuullut, kun siellä puhutaan ruotsin kieltä? En oo. Osaatko sä itse sanoa mitään ruotsiksi? En osaa, mutta tämmöistä kieltä ainakin. French Grenadier, niin se on sian saksaa. Aha. Onko sitä täällä opeteltu täällä päiväkodissa? Mä oon opetellut sitä. Ja se, mitä mä koko ajan puhun, niin se on sian saksaa, mitä mä osaan. Mä osaan vaan sian saksaa. Osaako sitä jotkut muut täällä päiväkodissa? Ymmärtääkö ne, kun sä puhut sitä sian saksaa? Kiva. Mä oon opetellut koko päivän puhumaan sian saksaa. Ymmärtääkö nämä muut, kun sä puhut sitä? Ymmärtääkö? Ymmärtää. Kokeillaanko? Sano jotakin sijasaksi. Niin toi tarkoittaa, että
tulee hakemaan iskä. Ai jaa, no niin. Hyvä, hyvä. Hienoa. Kiitos sulle oikein paljon haastattelusta, Turo. Kiitos.